Olen ollut lukevinani, että teidän mielestänne NATO-jäsenyys ei nyt ole ajankohtainen. Näin olette ainakin Suomen Kuvalehden mukaan sanonut. Mitä te hmm. oikein sillä tarkoitatte? Tarkoitan sillä, että Suomen ei tule hakea NATO-jäsenyyttä. Mutta samanaikaisesti sanon myös sen, että Suomi aina kaikissa olosuhteissa päättää itse ja itsenäisesti liittoutumisesta tai liittoutumattomuudesta. Eli sellainen spekulaatio, että muut päättäisivät meidän puolesta, niin ei minusta asiantila ei voi olla niin. Eli me päätämme itse siitä. Ja, ja, e, Naton suhteen minusta tämä linja, että me tehdään Naton kanssa yhteistyötä, niin se on hyvä. Eli, eli ihan normaalia yhteistyötä monin tavoin. E, se, että voiko Suomi joskus olla Naton jäsen, mm. niin, niin se kysymys on auki. Niin kauan kuin toisin ei päätetä. Eli... eli ei pidä pistää mitään vaihtoehtoja kiinni. Se olisi minusta myös tyhmää. Pitääkö Naton muuttua johonkin suuntaan, jotta voisimme harkita jäsenyyttä? No, olen varmaan, että, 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 että jos sellainen harkinta tulisi, niin varmaan kansalaismielipiteessä pitäisi tapahtua aikamoinen muutos. ja Koko tässä maailman poliittisessa tilanteessa varmasti tapahtuisi jotain muutosta. Et kaikki riippuu kaikesta, mutta tällä hetkellä... Ö, Tämä Itämeren tilanne on kuitenkin aika lailla jännitteinen ja minun mielestä kaikki ne toimet, mitä Suomi tekee, niin sillä ei pidä niitä jännitteitä lisätä. Ja me ollaan pystytty tällä liittoutumattomuuden linjalla hyvin menemään eteenpäin. Me tehdään hyvää yhteistyötä Ruotsin kanssa. EU-puolustusyhteistyö on vahvistumassa ja ulko- ja ote on tullut mukaan sisältönä Lissabonin sopimuksen myötä niin myös myös EU-politiikkaan. Eli me ollaan tässä läntisessä arvoyhteisössä ja, ja se suunta on länsi minun silmissäni. Mutta se, että pidetään huolta siitä, että, että pystytään jännitteitä vähentämään Itämeren alueella ja, ja vakautta lisäämään ja pitämään hyvät naapurisuhteet. Olette sanonut myös, että pohjoismaista yhteistyötä, nimenomaan sotilaallista yhteistyötä, pitäisi jatkaa ja syventää. No tässähän tietysti Islanti, Norja ja Tanska ovat NATO-maita, mm. niin, niin miten tämä temppu tehdään niin, että liitytä NATOon? Me tehdään yhteistyötä muun muassa harjoittelemalla näiden EU-maiden ja muiden maiden kanssa ja NATOn kanssa myös. Ja Se harjoitustoiminnan lähtökohtana on se, että, että Suomen oma puolustuskyky pysyy vahvana ja toimintakyky pysyy kunnossa ja, ja, sit, ja opitaan toisilta ja päinvastoin. Eli harjoitustoiminnan kautta ja muulla yhteistyöllä tietenkin. Sitten sellaiset uhkat, mitä meillä on olemassa nyt, muuta kuin tämä sotilaallinen uhka, niin on liittyy kyberturvallisuuteen ja hybridivaikuttamiseen. Eli siihen, että tänä päivänä rajojen yli voidaan vaikuttaa myös kansalaisten mielipiteisiin ja sitä kautta muokata ilmapiiriä ja luoda myös epävakautta yhteiskuntiin. Ja kybervaikuttaminen, jossa voidaan tietojärjestelmiä lama lamaannuttavalla heikentää. Heikentää meidän kykyä pitää huolta omasta itsenäisyydestä. Ja näitä vastaan pitää minun mielestä se, se tällä hetkellä myös keskittyä. Eli se pitää olla fokuksessa, että näihin uusiin keinoihin pystytään vaikuttamaan ja estämään tällaiset, tällaiset niin invaasiot. Asenne on rock. Radio rock.